Dodi. Sikohan mä tämän vähän paremmin kiinni ilman, että mä ojaahan tykitä. Joo, aaleja lehoissa hakeehen tuolta vähän syrjäisemmältä pellolta. Mulla on tää pikkupaali peräänsä. Näin poispäin. Tuli laitettua oikein päin nämä nuo pihinkin letkit. Kyllä pyyhkii hyvin, kun on silikooninen pyyhkiä sulta. Ei jää mitään roskia tuohon lasiin. Sanokaappa joku massikkainsinööri, että mikä on, kun tässä tuota niin on mennyt joku ihmeen kilpikonna homma päälle, että se ei enää vaihdattaa massikkaa tuota aluetta automaattisesti. Että se pitää aina painaa kytkinnappia samalla kun vaihtaa isommalle alueelle. Se on ennenkin ollut tuo, se yhtäkkiä itsestähän tulee päälle ja yhtäkkiä se sitten joskus lähtee poiskin päältä. Se oli sama homma viimekin kerralla. Yksi päivä tuli ja toinen päivä se lähti. Joka ikisessä nappulaa on kokeillut painaa, kaikki valikot on käyty läpi eikä löytynyt mitään ihmeellisiä. Tympiä, kun ehkä he päättää omiin päin, että mitä ne tekee. Itsellä ei ole muuta valtuutta kuin ratteja pyöritellä nykyään. No, se on ruvennut lumeekin sulana ja ensi kuussa jo pelto hommi. Lyö Samporoa selleviin nuppin perään ja lähti äästämään sitten. Aurinkokin paistaa niin, että ei edes meinaa nähdä mitään. Liikaa valua laitetaan, niin ei enää nähdä mitään. Puhelimen näytössä käy taas selvää kuvaa, kun se vai ei. Mä muuten ois jaksanut mistä videota kuvailleen ihan normaali paalihakureissun takia, mutta sitä tiiä yhteisellä voi olla extempore tuolla pellolla. Isäntä sieltä on ajellut tuolla Ryskyn maasirtakärryllä paaleja. Se ei ainakaan liikkunut sieltä mihinkään, mä sille yritän toitottaa, että se kyllä kulkee tämä tempo-alusta paljon paremmin, vaikka siinä kapiemmat renkahat onkin. Se painaa se maasirtakärry heti niin kuin olisi jo, kukaan paljon se edes painaa, mutta mitään tiettyä. Kyllähän ainakin enemmän painaa kuin tämä paskakärry, mä luulen, että vaikka 10 näitä paskakärryjä laitetaan, niin se ei ole silti niin painava. Painava pitää se maan siltä kärry. Nyt on mukava massikalla ajella, kun ovet pysyy kiinni. Lasista näkee läpi ja mitäs kaikkia mä tähän teinkään. Vielä pitäis tuo oikean puoleen, oliks tuo äärivalo vai vyötärövalo vai mikään, niin sen telinen laittaa paremmin kiinni. Ja sitten tuonne keulahan pitäis laittaa valopaikoille. Maalata tuo muu keulaasuojarauta. Mä en sitä ottanut muistaa videossa mainitakaan, se taitaa näkyäkin.
tein tuommoisen korkeamman suojarauvan, kun nuo keulaa omat rauvat, ne ei suojaa yhtään mitään. Ja niin kuin joku sanoi hienosti, että ne on vaan tehty sitä varten, että vanahukset voi peräkärryjen kylkiä kukkia syömeensä täydestä. Kun se voi tulla tuntuu niin seinä vastaan vähän korkeampaa kuin siitä, niin pelti laittaa vielä säkärryyn pohjaa kun alta. Niin. Mukavia nämä aurakepittömät mehtäautot, eikö? Ne on vähän, nämä on niin lanattu tuosta ojaan päältä, että äkkiä näyttää, että kyllä pystyy vielä mennä enemmän reunaa, mutta tulee ikävä ylleri, jos niin. Ja nämä vielä kalakkeja, jotka on tullut levittämään tuo tasa, tässä risteyksessä on kalaa. No se piippaa, kun se ei halua vaihtaa vaihetta, ei viimata kytkinnä. Ja ei siinä muuten silleen mitään, ei se pikkunyökkärissä alkaa pystyä vaihtamaan painamatta kytkinnappulaa, mutta tässä on aina ennen pystynyt vaihtamaan ilman, ja nyt se tuonne on tullut tämmöinen kilpikonnan kuva mittaristona. Ei se, että tää yhtään hitaampaa kulukisi, mutta ainoa minkä minä olen huomannut olisi tuo tää kytkintäpaino. Toista tää pitää pohjoiksi. Aha! Jaa! Pitää tuota kytkinnappia pohjoisaan jonkun 5 sekuntia ja sitten se menee jänisikkiin. Varmaan menee samalla lailla kilpikkoon. No niin, nyt tuli tuokin selvitetty. Sitten jos joku sanoo, niin kuin mitäs se oli silloin aikanaan, kun mä kanssa tästä jotain ihmettelin, niin joku uliisi mulle, että miten vaikka tuo traktori on ollut teillä jo monta vuotta ja sä et siltikään vielä osaa sitä käyttää. No, mä oon tuo manuaalikin lukassut moneen kertaan, mutta kun se tuo manuaali kattaa suurin piirtein joka ikisen massikan traktorin ylipäätään sää kultamahaa ferkusta tähän asti, niin siellä aika vähän loppujen lopuksi semmoista hyödyllistä tietoa. Se suurin piirtein on vaan semmoista, että liikuta suunnanvaiheen eteen, kun haluat mennä eteen ja taate kun taate ja näin poispäin. Mutta siellä ei sitten ainakaan ei ole osunut silmähän. Mitähän kaikkia mä oon sieltä yrittänyt hakemalla hakia, eikä ole löytynyt. No, alueenvaihteen välitilan nappulahommaa, niin sitä ei ole kyllä varmana ollut siellä. Ja sitten kerran mä yritin hakea näitä rajien väliä, kun levittää, niin joka ikisessä raktorissa mä oon ollut ohjekirjassa oikein kuvien kanssa, että miten laitetaan välivanneja näin, niin no, tässä ei ole välivannetta, tässä on kiintiöt nuo vanteet. Niin. Kiintiöt vanteet, missä täällä niitä paaleja mukaan on, kun täällä pitäisi olla paaleja vielä haettava. Niin, tässä on kiintiöt vanteet, mutta se silti, jos laittaa, kääntää renkahat ympäri, ja sitten siellä on semmoinen kauhia iso prikka kanssa välissä. Mitä voi käyttää. Niin. Sitä saa säädettyä, mutta siellä ei ollut numeroina yhtä, että mikä on mikäkin, kun laittaa mihinkin. Vähän tuntuu, että täällä ei ole paalin paalia. Ei oo, ei se, ei oo. Vasemmalla ei oo, oikein. Niin on me. Tuo massika on automaattinen liivet on mahdottoman tympiä, kun jos ei renkaat osalta tikku suoraan, niin tää istuu, kun tää ei paskahan se lyö liivejä pois päälle. Kyllä vaikeaa kuluu, kun se sutaa, kun viimeistä vai
No demo ei paino, vaan pikkusen jää hangren pintaan ruusu vielä. Tulee kyllä justiinsa Exodus heiluttaa kaupungissa. Tämä oli turha reissu tän. Näkö kyllä paljon enää isompaa vehettä pysty laittaa sen. Lähtee muuten tuo latoon mukaan. Lato lähtee muuten mukaan, jos on yhtä isompaa raktoria. No no, nää mistä kaikki pallit täältä aikaisemmin vajeuttu. Pitäis tuo etuakselin jousituskin sitä korjata. Tutkittiin, niin kyllä se on aivan niin pohjassa tuo jousitus, kun se ikää vaan pystyy olemaan, mutta silti täällä mittaristossa on tuo jousituksen palo ja ei tuu mitään vikakoodeja eikä tämmösiä. Tää on kuuma kuin saunassa täällä kutiisi. Aurinko paistaa viimeistä päin. Joutuu etuakseli ja joustaa yhtään se. Silloin meni, kun tää raktori oli itse tuhoisella päällä ja aina kun vauhti menee yli 20, niin se lyö tuo etujousituksen automaattisesti päälle. Sitä ei saa niinku kokonaan pois päältä mitenkään. Mä en tiedä, että olikohan tuolla tapireijä, että millä saa sen lukittua ihan oikeasti, kun ruvetaan tekemään jotakin oikeita töitä, eikä tämmösiä pikku talaviharrastuksia, niin. Se mä justiinsa tällä lailla paaleja, olikohan justiin näiltä samoilta pelloiltakin vielä, niin mä aina tässä tiellä löin sen päälle se, eikö mitenhän se oli, että mä en pitänyt ollenkaan tätä päällä, että mä löin sen pois päätä, kun mä lähdin hommiin, kun oli oikein tasaiset tiet, lunta hyvin ja näin, niin sitä ei tarvinnut yhtään. Niin. No sitten kun kerta sä oot sen lyönyt pois päätä, niin ethän sä ajattele kahtoa, että onko se tullut päälle, vaikka mittaristossa kauhia valoa näkyykin ihan silmien alla, niin liian lähellä, ettei sitä huomaa. Sitten jää kuormaa päälle ja sitten kahtoo, että jaa, se siellä rupeakin väläkyt tähän punaista tuon mittaristoon. Ja se aina tuossa tiellä, kun ajoo kotia ja takaisin vähän lujempaan, niin se aina löi itsestään sen päälle tuon etujousituksen. Sitä ei tiedä, siellä voi olla painaa, kun sitä kalavo mennyt rikki tai jotain muuta. Ei siellä mitään näkyvää ole ainakaan. Näkyis. Mä en tiedä, että eikö se raptorissa ole omaa kompressorinsa, millä se pumppaa, että voi olla, että sekään ei tee painetta. Mä muuten oikeastaan, se ei ole ilmaa. Mä en ainakaan näytä, siellä on se hydraulisylinterin näköiset systeemit. Tuolla etujousituksessa on. Onko se öljynpainehella vai millä sitten, millä se jousituksensa hoitaa? Joo, täällä pellolla näitä paaleja näkyy olevan. Se aina kun isäntä selittää, vaikka on vanhat ja tutut pellot, niin aina selitetään niin ihmeellisesti. Joo, meet siitä siinä, missä oli silloin 80-luvulla se iso muurahaispesä, niin siitä kuule, kun käännyt sinne vasemmalle päin, missä on se pöllönpesää puuseja. Suurin piirtein tuommoista ja sitten vielä pyöritellä vähän aikaa mielessä. Mitähän se nyt taas tarkoittaa? Pauleja näkyy olevan hyvästikin täällä.
tämä muoppa, eli vaikka tätä kaupungin, missä teka. Jos sitten venähtääkin syystä tai toisesta tämä, ennen kuin saa kaikki paalit täältä pois, niin ja kerkiä näitä rapaasemmaksi keliksi, niin ei tarvitse tuosta koko peltua polopi. Tässäkin kohdalla voi jossain vaiheessa tulla hyvinkin rapaista, kun tässä salaojaa kaivettiin. Olikohan se viime keväänä? Esille. Sehän ei tietenkään ole se maa vielä siitä toipunut, niin siinä voi olla kuitenkin kohta. Toivottavasti on. Tämä vetokoukun tuo hydraulisen jatkon lukko toimii erinomaisen hyvin. Mä tuota niin sen videon jälkeen, ja se video muuten oli YouTubessa oikein trendaavissa videoissa, se mulle oli Suomen suurin julkis 2018. Niin. Mä sen videon jälkeen huomasin, että se jousihan oli mennyt poikki. Se oli ruostunut poikki, mikä siellä tapin sisällä oli. Ja sitten kun siellä oli se katkinut jousipätkä ja sekin oli ahistanut, ja sitten oli se rasvanipan jousikin siellä tapin liukupintojen välissä. Varmasti sekään on tehnyt kovin hyvää. Aisa painuu puolimennyjä hankkeen. Mukavaa, kun nää paalit on. Se on varmaan nuo valkoiset. Olisiko ensimmäistä satua ja nää viheriöt on toista satua. Vähän märempiä, niin huomaa kyllä, että on tuota niin eri kokoisia nää paalit. Se mikä märkänä paalataan sitä, mä en tiedä tuleeko sitä vettä haihtumalla ulos vai onko se se vesi, ja vesi erottuu siitä heinästä, niin se menee paljon pienemmiksi nuo paalit. Sitten nämä, mitkä on kuivana paalattuja, niin nämä on tämmösiä timmejä. Oikein hyvän näköisiä. Sekin on näissä, vaan että se, no elukat ne syö paljon mieluummin tuota vähän kostiarehua. Ja siihen kostiahan rehuhun sevottuu nämä viljat sun ja muut sörsselöt paljon paremmin, mitä kuivaa. Kyllä haluan tämän pikkusen lähemmäksi tänne. Joo, tähänkin olisi kyllä mukava, kun tekisi laijat. Mä mietin, että suuru ja hullu suunnitelma, että tekisi on se hydraulisesti nousevat laijat, niin sitten olisi makia laittaa paaleja. Tähänkin saisi tuota, niin 12 paalia menee. Sitten vaan laijat ylös ja paanalle. Siinäkin hyvä puoli, että jos kaukaisemmalta pellolta hakee paalia, niin ei tarvi liinojen kanssa pelleillä. Pelleillä menee. Onhan siinä oma hommansa nekin tehdä. Suunnitella mistä kohdasta se nivelöityy, ja sinähän pitää olla sellaiset tupla varret, että se pysyy pystyasennossa. Että saako siitä semmoiset. Tämä nyt on kyllä aika korkea tämä kärry, että vaikka se tuota niin korkealle nousisi, niin se laskisi kyllä aika hyvin pois eestä tuosta. Sitten mikä on se paras, tietysti siihen voisi tehdä semmoset matalat laijat ja
jos joskus innostuu, löytyy hyviä sylintereitä. Meillä kyllä on semmosia vanhoja paskakoneen sylintereitä, minkähän paksusia ne nyt vois olla. Olisikohan joku 10 senttiä paksuja, semmosia vähän ohuempia, niin niillä vois olla näpsäkkä justiin tommosia. Meillä on vanhoja sylintereitä, mitkä on tuota niin... Mä en muista, että mikähän niissä... Rupesko niissä se sylinterivarsi vuotahan, niin tässä olisi varmaan pelkällä tiivistesarjalla korjautunut, mutta... Isukit on vähän uuden perään. Tuota niin... On niitä vanhoja sylintereitä, mistä saattaisi saada jollain alle 100 euroa tiivistesarjalla kovia pelejä. Mä ainakin suunnittelin niitä. Sitten kun meillä on isompiakin sylintereitä, niin siihen nuffin kaivinkoneeseen, että tähän uudet sylinterit tähän. Siinä on sopivan paksua. No niin. Puolet viheriä ja puolet valaatusta. Tasapainoinen apetta. Koska mä sitä pikkusen vetaista tänne. No, no, ei ehkä sitten. Onko on nää eri korkuisia paleja? Pitää nyt laittaa tuota ne... Viisahammin nämä, mutta kyllä tämä maailman laittomin kuorman leänsä pysyy kotiin. Sitten jos ei pysy, niin se on voi voi ja kättä hommi. Taas vähän kytkinkin toimii. Öljyt lämpiä. Kun mä meinän osaa ja aamulla tätä kärryä perähän ollenkaan, kun oli semmoinen Valtra kytki tässäkin, että laskinko mä sen sinne lukoon. Se on muuta, mutta se paukuttaa niin kauheasti sitten. Ja sitä nyt nosto. Nostotankokkaan tykkää, tai no vetokoukku. Mut kuitenkin joku tulee taas uliisen, voi etää eri raiteihin. Pitäis tehdä semmosia kaukioita spiruetteja traktorilla paalikärrykkää täällä. Tästä menee, että saa mennä myös samoihin raiteisiin. Uiku, mitähän se kello on? Sitä taitaa olla jo kohta 3. Ehkä ruvetaan sahkaan tekoon. Me laamistelee hei iltanavet. Tuli liittymässä. Seuraa hyvin tämä pikkupaali kerran. Se on jännä, että vaikka on tämmönen maailman ankarin tietokoneen raktori, miksei ole osattu tehdä semmoista etuakselijousitusta, että se ei menee pois päältä automaattisesti, kun ruvetaan etukuormaajaa käyttämään. Tai että kun se huomaa, että sinne tulee liikaa painoa, niin se lyö sinne jotain lukitustappia automaattisesti väliin tai tämmöistä. Tai olisi tehty vaan semmonen, että vaikka se meneekin pohjaan, niin siellä ei hajua paikat.
vaihtaa alueenkin vimaa. Tää nappikyttiin kikkailuun. Se on sen tästä saa massikassa on saattu hyvin tähän, että se vaihtaa vaihetta tosi pehmiästi ja nätisti. Mutta se voisi olla omaa nappulaansa, mistä vaihdetaan tuota niin tie... Niin siinä olisi tietila ja sitten tuota niin tämmönen peltotila, missä on sitä kaikkiin vaihteihin käytössä. Ja tietilassa se esimerkiksi hyppäisi joka toisen vaihteen yli. Kun se on mahdottoman tympiä lähteä valoistakin kiihyttämään. Se lähtee kun purkka tukasta tää raktori liikkeeseen, kun pitää joka vaihe pujotella läpi. Ja joo, kyllähän tässä on se, että jos kaksi kertaa nopeaa käyttää tuota vipua, niin se hyppää yhden pykälän. Mutta sekään ei tunnu olevan vain 100% varma. Vai kaksi kertaa nopeaa käyttää, niin voi olla, että se vaihtaa vain yhden pykälän tai vaikka hyppää sen yhden pykälän yli, että mahdottoman tympiä lähteä liikkeelle tällä Dyna 6. Mä en tiedä, että se Dyna 4 voi olla parempi tiekäyttöön. Mä pääs kokeilla, kun on 4C, niin se pitäisi mennä 4F. Ei, se meni 4E, vaikka mä kaksi kertaa käytin. Eiku, oota. Mä en osaa aakkosia nää mennä. Sehän sen jälkeen tuleekin D. Mitä sen nämä toi? Niin, se on rektorissa vikaa vaan käyttäjänsä, kun ei oo ollut eskarissa kuulolla, kun aakkosia luettiin. Tää ei tosi juttu se on, että se ei aina tee. Se on vähän tarkkaa, että jos se tekee vähän liian hitaasti, niin se vaihtaa niinku yhden pykälän, sitten odottaa hetkiä, sitten taas vaihtaa sen seuraavaan. Ja tuota niin, jos se tuota tekee liian nopeaa, niin se ei huomaa muuta kuin yhden painotuksen. Päivä, kun jaksas käyttää tämä ohjelmoitavana, niin laittaisiko vierasrajoittimen tuonne johonkin 2400 vai 2500, kun nyt tämä ei kierrä, oliko se 2100 kierrosta. Niin. Se on vähän tuntuu, että se loppuu tuo kierrosaluekin kesken, kun voisi vejättää vielä samalla vaihteella vähän pitempään, mutta ei pitää vaihtaa tuota vaihetta. Ja sitten mennään siinä pykältämisessä enemmän aikaa kuin siinä kiihyttämisessä. Se ei ole ollenkaan hyvä juttu se. Semmoista sevoitusta siinä on. Siinä on tuota niin eilisen päivän makaroni ja jauhelihat ja siellä on seassa pieniä verilätypalasia ja tuota niin paljon mausteita. Oikein hyvää tuota niin tekee munakkahan tai johonkin muuhun pistää täyteen aineeksi. Täyttävää ja ravitsevaa teet. Ja pitäisikö sitä kyllä vähän viudella näitä teitä kukkimansa. Se kyllä vähän on, kun lanalla yrittää
lanata tätä loskatavaraa, niin sitä loskaa vaan menee noihin raiteisiin ja sitä ei saa lähteä irti paljon mitään. Sitten on mukava ajaa, kun niitä raiteja ei näe ja yhtäkkiä autoa sieppaa johonkin random raiteeseen. Tässäkin on oikein mukaan. Vähän raktorirenkailla levittää noita, niin ei hyökytä niin pahasti. On Opelillakin mukava ajella, kun se on kapeampi rajen väli, mitä nykyautoissa, niin se mukava, kun välillä on vasemman puolen eturengas on vasemmassa raittehessä oikean puolen takarengas oikeassa, niin se semmoisessa pikkuluisussa koko ajan. Oi voi! Joo, pitäisikö mun jättää tää kärry vaan ja syöttää näppaalit tässä iltasella. Ruveta purkahan. Niin jos se saa suoraan laittaa syöttähän paljon, niin aina se tarvii maahan laskea. Tuo on kyllä hyvä tuo tukijalka. Justihinsa sopivan mittainen, että se ei osu mihinkään kantoihin eikä kivihin ja kuitenkin tuota niin riittävän pitkä, että se saa raktorilla kuin raktorilla koukku ongelmitta, niin se kun mä vielä tein sitä niin leviä, että se ei painukaan kovin helpolle. Ja kun täyttää sen tuolla lailla, miten mä täytin sen nytten, niin sen missään vaiheessa ei tuu kovin paljon painoa sinne tukijalan päälle, kun laittaa sinne telin takapuolelle aina se yhden paljon. Niin se vääntää vastaan. Mitä veikkaatte, meneekö massikko ilman nelivetua meidän mäen ylös? Nuffi menee kun tyhjää ja Taavetti menee kun tyhjää ja Viattikin menee kun tyhjää tuo meidän mäen ylös ja Valametista mä en tiedä, siinä on aina talvella ollut ketti. Olisiko poikin? Jauhetaan vähän monen tonnin trellepörkeistä pintaan. Niin, mä pidän tasakaasun. Ei oo nelivetua. Katsotaan, että kuinka pitkälle päästään vai päästäänkö ollenkaan. Koko ajan se pikkusen on luistua. Ajetaan vielä täältä, ettei oteta tuota sulaneen raiteen kohdasta pituutta. Mitä sulta varmasti vauhti hias? Pääsi vaan ihme kyllä. Mä oon varmana ja lyömään sutiin tuohon. Sutaamaan. Mutta joo, ei kai siinä lailla.